just alkoi matsi. Amerikka, Venäjä, Englanti vastassa. Artsin kanssa vähän peikeleillä vedetään. Katsotaas mitä tässä nyt sitten tapahtuu. Päästäis nyt vaan sinne bunkerille. Kaikki olisi ihan jees siihen asti. Helikopteri. Kumman. En tiedä. En edes halua tietää. Vihollisen täällä meidän etuvasemmalla ylhäällä. Tietysti. Kaks. Jaa, niin näyttäis oleva. Hei, sieltä tulee oikealta jo. Joo. Ammutaan. Nytpäs en tiedä, miten pääsenkö sinne. Shit. No ei nähdä siinä tässä. Hyvihän sä pääs. Mut ei tässä kyllä kauheesti katteltu missä muuta. No ei. Täältä tulee. Mä merkkasin. Joo. Kritikaali. Hyvä. Joo. Täällä on joku. En näe. XM1. Saiksä sen? Sain. Hyvä. Täällä on nyt joku, mutta mä en näe sitä tuolla. Missä siis A:lla? Missä päin? Se on meidän ja A:n välissä. Okei. Okay. Se on siellä. Älä... se mäki, niin se on jossain siellä. Älä yritä liikaa kurkkia. Joku ampuu ohitte meistä. Ei, ampuu sua. Aha. Se osuu muuhun. Mä tuun korjaan. Telaketju vaan hajas. Ei mitään vakavampaa. Joo, siis... sitten... nyt mä tiedän missä se on, mutta... okei. Okay. Sitten kun mä oon saanut sut korjattua, niin perut. No katsotaan mitä, se riippuu sitä, että ampuuko se ohi vai osuma. Osuma. Ampuu osuma. Nyt peruuta. Nyt. Joo. Naisia on toinen. Nyt tulee suoraan edestä. Taas. Tässä, joo, siellä on toinenkin. Tässä käy huonosti. Eikä mitään mahkuja nähdä sitä. Se ampui meidät molemmat. Tai siis mä räjähdin sun räjähdyksestäs. Tääkö jää? Se ei saanut sitä killiä. Sä vaan räjähdit vai? Mä vaan räjähdin. Tossa on heti... Pöhän Venäjä. Se oli semmonen... sun ikisuosikki T-55. I hate those things. Se on kyllä inhottavaa. Sitten tuo pohjoisessa on joku. Ja mä jäin joku vitun kiven päälle pyöriin. Tietysti. Sorry. Mä vähän levitän tänne oikein. Joo. Toi on hyvä paikka
tässä mapissa, kun tää piste on tuossa Montussa, niin myös toi kaupunki tuonne kun kiertää, niin sieltä saa kylkitappoja. Vaikka kuinka monta. Nyt käy lentokoneen kimppuun. Joku ampuu jostain. Ainakin tuo näytettiin tuonne kaupungin takarajalle. Tuolla on vihollinen. Mistä tuli? Kännönpärröli. Heitti saaput täällä pohjoisessa. Joo. Sun vierestäs joku tappo SU-100P-ampu. Ampu ton leopardi. Tähän tässä nyt sitten tehtäs. Täältä tulee joku. Warriori tuli. Ei jatka matkaansa. Mä sain T55 AM1 täältä. No hyvä. Onkohan siellä, meidän pitäis varmaan kohta yrittää hakea sitä. Niin, meidän olisi pakko mennä hakeen sitä. No kato mitä tapahtuu, mä menen sinne päin. No mäkin just olin tekemässä samaa. Missähän no, se oli se SU-100? Ei mitään hajua. Täällä on ainakin tämmönen joku. Shit. T55 AM1. Tultiin ihan nokittain. No mä käppään tää aata nyt, mutta mä saan tänne artilleria lentokonetta ja... Mä tuun sun avuks. Mikäs? Siellä on joku. Ei näe mitään. Ei näekään. Ei oo enää siellä hyvä. Mitään. Mitähän sitten tehdä? Pois tästä ennen kuin me kuollaan tuohon satanan luotisateeseen. Missä sinne mä... päin, mä menen tänne päin. Mä aloin just tottuun tähän. Oho. Se Iijalla kuoli siihen. Joo. Mutta ei huolta, lisää on tulossa. Niin on. Ja kuuluu jo lupaavan olosta niin suvinaa tuo takan. Siis mitä ollaks me niinku kaksi jäljellä? Ollaan. Siellä PMP2 on... Kritikaali. Hyvä, tapas sen, se tappo mut. Joo. No en mä pysty, kun SU-100 ampui mut. Nyt katot sen paikan, mistä se ampui sut, niin me saadaan tapettua sen. Se ampui niinku meidän puolelta sitä laakso. Okei. Nyt se menee sinne aalle. Okei. Meidän täytyy hoitaa ne. Niin täytyis, mutta... Niitä on joku 10 ja... Siellä on pari kone ilmassa ja...
Sitten on se PMP2 ja sitten se SU, ne on pakko hoitaa ne pois. No se SU hoisi mut pois. Taas. Nyt laita merkkiä. T62 hoisi mut. No eipä tässä nyt enää sitten. Ei, tää ampu kaupungin suunnasta. Joo, tää tuli nyt vaan tuolta aalta vastaan toi. En mä ota sinne enää mitään. Mä otan ton Gepardin ja paukutan noin lentokoneet vittuun. No. Ei keren. Joo. Se oli semmonen. Hyvä matsi silti, mutta toi meni vähän... Harmitti, että me oltiin enää kaksistaan tossa lopussa, että kun siinä olisi, se olisi ollut mahtavaa, jos se olisi ollut pikkusen pääkappia lisää. Niin. Joo, hyvä matsihan siitä kehkeytyi.